Tällä viikolla mediatalo ja mediakriisi nimeltä Yle saavutti lakipisteensä ja koko Suomi pysähtyi pohtimaan, onko median tehtävä kertoa faktoja vai levittää mielikuvia. Tervetuloa uutisraporttiin. Minä olen Tuomas Peltomäki. Ihan pikainen päivitys viime kuukausien mediaskandaaliin nimeltä Yleisradio. Tai kuten se myös tunnetaan, yllättävän spesifejä asioita välttelevä radio. Saatat muistaa, että tässäkin ohjelmassa on kerrottu Suomen merkittävintä uutismediaa ravistelevasta skandaalista, joka on jatkunut jo niin pitkään, että sen aikana täältäkin vietiin pöytä. Mitä jos Yle loppuu ja Maikkari loppuu ja mitä jos Tuomakselta viedään pöytä? Niin, mitä sitten? Koko asiassa on kyse siitä, että kun pääministeri Juha Sipilä sai itkupotkuraivarin hänen sukulaistensa bisneksiä käsitelleestä jutusta, Ylen päätoimittaja Atte Jääskeläinen kiiruhti muuttelemaan Sipilälle epäedullista uutista, tai kuten se ammattikielellä tunnetaan, uutista, vaikka siinä ei ollut yhtään ainutta virhettä. Raivareiden jälkeen Ylessä alettiin jaella varoituksia ruutukasvoille, kuten Ruben Stiller, ja monet yhtiön näkyvimmät toimittajat, kuten Susanne Päivärinta, ottivat loparit, ja me tavalliset katsojat jäimme ihmettelemään, että ovatko he journalistinen vastinpari tälle miehelle, joka haastoi pizzerian oikeuteen, koska hän epäili, että häneltä huijattiin 2,5 euron alennus pizzasta. Sivumennen sanoen, varmaan mukava seuramies ja juhlia valopilkku. Vai onko kyse siitä, että Suomessa oikeasti on olemassa sellainen vaara, että poliitikot, joilla on täysi valta Yleisradion 500 miljardin euron budjettiin, kiristävät koko maan merkittävintä uutismediaa ja että sen päätoimittaja antaa vielä periksi? Ja kaikkeen siihen saatiin tällä viikolla vastaus, kun hallinto-oikeuden professori Olli Mäenpää julkaisi pitkään odotetun selvityksensä. Selvitysmies arvostelee Ylen uutisjohtoa ylivarovaisuudesta. Ylen journalistista päätöksentekoa selvittänyt professori Olli Mäenpää arvostelee Ylen uutis- ja ajankohtaistoiminnan johtamista. Mäenpään mielestä toimitusta on johdettu lakikirjan takaa, mikä taas johtaa ylivarovaisuuteen. Ja heti seuraavana päivänä Ylestä eronneet kolme toimittajaa julkaisivat kirjan, jossa kertoivat Jääskeläisen ja poliitikoiden liian läheisistä väleistä. Ja keskiviikkona Yleisradio itse järjesti aivan oottavan pitkän keskusteluohjelman siitä, miten Yleisradion riippumattomuus voitaisiin turvata. Vaikka kaikille oli tässä vaiheessa selvää, että tavallista yleisöä olisi kiinnostanut huomattavasti enemmän esimerkiksi tämä lannanlevytysnäytös Kiuruvedellä, vaikka toki tapahtunutkin oli omalla tavallaan lannanlevytysnäytös. Ja kuten aina, kun ilma on sakeanaan paskaa, myös ilme kääntyy vakavaksi. Tällä viikolla tuli täälläkin paikalla olevan professorin Olli Mäenpään selvitys Ylen tilasta. Ja siinä hyvin selkeästi sanotaan, että Yle mukautui Terrafame-tapauksessa ulkopuoliseen suoraan vaikuttamiseen. Ja Olli Mäenpään mielestä vastaava päätoimittaja, eli sinä Atte, heikensit toiminnallasi luottamusta Yleen. Oletko harkinnut eroamista? Ja siis, koko illan kulusta kertoo paljon se, että Ylen hallituksen puheenjohtaja Thomas Wilhelmsson näyttää tuossa synkemmältä kuin gootti teini hoplopissa. Älä on noin surullinen. Sillä Wilhelmsson on Jääskeläisen ylimpänä pomona myös vastuussa koko sotkusta. Ja se, jos Suomen suurimman median tärkeimmän päätoimittajan ylin pomo on noin synkän näköinen, siihen on vain yksi ratkaisu. FaceApp. Paljon parempi. Mutta oikeasti, käsiteltävät asiat olivat kansanvallan ja demokratian kannalta erittäin vakavia. Sitten on tämä ongelmatapaus, joka koskee sitä epäilystä, että ulkopuolelta voitaisiin vaikkapa rahoituksen avulla vaikuttaa juttujen sisältöön. Ja se on vakava asia. Eli siihen pitäisi suhtautua äärimmäisellä vakavuudella. Itse ajattelen niin, että tässä asiassa oikeat toimijat tätä asiaa pohtimaan on Ylen hallitus ja sitten päätoimittaja itse. Että näiden kahden tahon täytyy tutkiskella sisimpäänsä, että mitä kautta tämä luottamus yhtiön ylläpidetään. Heidän täytyy tutkiskella, mitä kautta luottamus yhtiön ylläpidetään. Hyvä pointti myös. FaceApp. Harmi, että se auttaa vain kosmeettisesti. Sielu
on edelleen musta. Mutta vähän hämmentävästi juuri tuosta koko Yle-kohussa on kyse. Erimielisyydestä siitä, kuinka tärkeää on se, miltä asiat näyttävät. Niin kuin tässä seuraavassa, missä Atte Jääskeläinen sanoi, että hän toimi oikein poistelemalla Ylen uutisista Sipilälle kiusallisia tietoja, vaikka se ei siltä näytä. Kyllähän minä tajusin jo silloin, kun näitä päätöksiä tein, että tästä tulee valtava julkinen kohu ja joudun tästä aika monella tavalla tilille. Päätin silti niin kuin päätin ja lopputulos on mielestäni oikea. Uskotaanko siihen, että puhutaan totta? Journalismin korkein eettinen päämäärä on pyrkiä kohti totuutta. Ja sen kanssa vasta toissijainen periaate on se, että miltä asiat näyttävät. Eli on toissijaista, miltä asiat näyttävät, vaikka syntyvä mielikuva olisi huono. Ymmärrettävä periaate. Ihan kysymys. Miten sitten, jos kyse on jutusta, jossa asiat näyttävät huonolta Sipilän kannalta? Mä edustan ehdottomasti sellaista käsitystä, että laadukkaassa journalismissa kannetaan vastuu myös mielikuvista. Se, että pyritään kohti totuudenmukaista tiedonvälitystä, tarkoittaa myös totuudenmukaisia mielikuvia. Se ei riitä, että pikku tiedonsirpaleet ovat kohdallaan ja niistä ei löydy asiavirheitä, vaan myös se mielikuva, joka välitetään, se on oikea. Eli venhän se hetki. Mielikuva, joka välitetään, pitää olla 100-prosenttisen oikein, jos mielikuva on Sipilän kannalta huono. Mutta mielikuvat on ihan toissijaisia. Aivan sama, jos mielikuva on, että Ylen päätoimittaja on haudannut integriteettinsä jonnekin kempeleläiseen suohon. Teidän kahden kannattaisi tavata. Käykää kahvilla. Jutelkaa. Voisitte vaikka oppia jotain toisiltanne. Koko jupakka johti myös siihen, että Suomi tippui Toimittajat ilman rajoja -järjestön sananvapausindeksissä, mistä Jääskeläiseltä kysyttiin torstaina haastattelussa. Valhe. Ei pidä paikkaansa. Miten niin ei pidä paikkaansa? Tiputtiin kakkoseksi Norjan jälkeen. Vaikka Suomi olisi saanut saman pistemäärän kuin vuosi sitten, Suomi olisi pudonnut sittenkin kolmanneksi. Suomen putoaminen kolmanneksi ei johtunut Sipilägeitistä, vaan se johtui siitä, että Ruotsi ja Norja, niiden pisteet kasvoivat niin paljon. Ai, anteeksi. Tästäkin oli päässyt syntymään väärä mielikuva. Varmaan, koska se lukee sen sananvapausindeksin toisessa lauseessa, jossa nimenomaan viitataan Sipilägeittiin. Mutta jopa Jääskeläistä enemmän hädässä oli Lauri Kivinen, joka tunnetaan paitsi Ylen toimitusjohtajana, myös vähän hämmentävästi erittäin pätevänä kommunistilaulujen laulajana. Siksi mä säädintä taistelun tielle, voitto on työväen, tiedämme sen. Porvari, keisari, helvetti heille, olkoon nyt töistänsä arvollinen. Ja kommunistilaulujen lisäksi hänet tunnetaan siitä, että hän edellisessä työssään Nokiassa myi Iranin hallitukselle teleliikenteen valvontajärjestelmän, jonka avulla Iranin sekopäähallitus raporttien mukaan löysi etsikäsiinsä ja heitti poliittiset vastustajansa tyrmään. Mikä selittää, miksi Kivinen suhtautui koko tähän keskusteluun niin iloisesti. Kyllä tämä keskustelu osoittaa sen, että Suomessa on aivan poikkeukselliset olosuhteet sananvapauden toteutumiselle, kun tällaisista asioista voidaan puhua suoraan. Koska Iranissa näistä pääministerihommista pitää puhua niin peitellen, että ne tarvitsee kaikenlaisia salakuuntelulaitteita. Siinä teille vähän mielikuvia. Ylen ongelmien alettua Kivinen oli antanut eräälle Helsingin Sanomille haastattelun, jossa sanoi, ettei yleisesti toimituksessa kukaan kyseenalaistanut Jääskeläisen ammattitaitoa. Millähän tietenkin loi mielikuvaa, että Ylestä lähteneet toimittajat ovat poikkeuksellisia kiusankappaleita, vähän kuin se 2,5 eurosta pizzerian käräjäoikeuteen haastanut mies. Kaikki kunnia hänelle, varmasti todella mukava jätkä. Mutta Kivinen ei olisi varmasti koskaan arvannut, että päätyy suoraan televisiolähetykseen niin, että paikalla ovat kaikki ne ihmiset, jotka tietävät, että se mitä hän sanoi Helsingin Sanomille, se ei ollut ihan totta. Tai siis, oota, ollenkaan totta. Et sitten vaivautunut vastaamaan siihen, että miksi suoranaisesti valehtelit Helsingin Sanomille. Ja nyt aletaan kiemurrella. Yleistyksiä on vaikea tehdä, mutta me ollaan tehty erinomaisia muutoksia nimenomaan tämän kuulemiskierroksen seurauksena. Me saimme heti varmuuden siitä, että ajankohtaistoimituksella täytyy olla osaava, vahva esimies. Ja Riitta Pihlajamäki on siihen rooliin mainio henkilö ja on parantanut tätä ilmapiiriä. Hei, tuo ei ollut ollenkaan se kysymys, mitä sulta kysyttiin.
myös siinä toimituksessa erittäin paljon. Me tekemään erilaisia, etiikkapäällikkö nimitettiin uudestaan, meillä tehtiin uusi, meillä nimitettiin päätoimittaja Aten tueksi niin, että se komentoketju olisi lähempänä ihmisiä. Tällaisia täytyy pystyä tekemään viikkojen, eikä kuukaudekseen tai puolen vuoden. Minkä takia sanoit Helsingin Sanomissa, että kukaan kuulemistasi alaisista ei kritisoinut Atte Jääskeläisen johtamista, kun ihan varmuudella kritisoi? Meillä yleisesti on, niin kuin sanottuna, meillä on niin laaja organisaatio, että kaikki meidän arviointikyky perustuu, tai meidän toiminta perustuu sille, että miten pistämme nämä asiat oikeaan mittasuhteeseen. Ja se on ollut hyvin vaikeaa tässä, koska Lauri, kritisoiko joku haastattelemasi henkilö suoraan Aten toimintaan? Meillä oli, nyt kaikki on dokumentoitu hyvin, että totta kai Aten toiminnasta kuulin kritiikkiä niin haastatelluilta kuin sitten muissa yhteyksissä, mutta sain myös kehuja niistä. Mutta halusit antaa Helsingin Sanomille siitä väärän todistuksen. Näitä täytyy pystyä pistämään keskenään mittasuhteeseen. Miksi silloin sanoit Helsingin Sanomille, että ei ollut? Nyt en tätä sitaattia pysty, tämä on tyypillistä, että meidän on varovaista, täytyy olla varovaisia siinä, että ei lähde saivartelemaan nyt yksistä sanoista. Hei Lauri. Meni vitu hyvin. Okei, tähän loppuun pari sanaa mielikuvista ja mediasta. Journalismin tehtävänä on kertoa, mitä maailmassa tapahtuu ja antaa katsojien, kuulijoiden ja lukijoiden tehdä itse omat johtopäätökset siitä, mitä se merkitsee. Jos joku ajattelee, että journalismin täytyy myös hallita niitä mielikuvia, joita faktoista syntyy, hän ajattelee samalla, että katsojat ja lukijat ovat idiootteja, jotka eivät pysty siihen itse. Idiootteja, jotka jotenkin eivät hahmota, että jos mainitaan, että joku hämärähemmo antoi Petteri Orpolle 1500 euroa vaalirahaa, niin joo, se on vähän kyseenalaista, mutta ei Orpo varmaan koko politiikkaansa sillä hinnalla myy. Idiootteja, jotka eivät käsitä, että jos kerrotaan, että verorahoja menee muuten Sipilän sukulaisten bisneksiin, niin ehkä Sipilä ei välttämättä riskeeraa koko pääministeri uransa sen takia, että Enon konepaja saa 10 000. Idiootteja, jotka eivät osaa katsoa faktoja ja sen jälkeen miettiä niitä hetken, vaan että jonkun muun täytyy miettiä ne sun puolesta. Okei, siinä kaikki tältä erää. Muista tykätä tästä videosta, tykätkää Facebook-sivusta ja lähettäkää kommentteja Twitterissä.